Joo, tässä taas. Yhdysvalloissa se Bidenin demokraattinen hallinto, joka tuli voimaan, jotkut sanoivat, että se pääsi aika pitkälle sen perusteella, koska Trump oli rasistinen ja ei ottanut vähemmistöjä huomioon, vaikka sai hyvin paljon vähemmistöjen ääniä, niin että tämä oli se syy ja syrjintä ja viha tummaa ja väestöryhmää, mustaihoisia ja muita vähemmistöjä kohtaan on niin paha, että tämä pitää hoitaa sinänsä. Ja tällä ajatuksella demokraatit voitti presidentin vaaleissa ja sai aika paljon niin kuin edustajahuoneeseen ja senaattiin väkeä ymmärtääkseni. Mutta tällä oli vähän seurauksia. Yksi seurauksista oli se, kun Kiinan ja USA:n edustajat tapas. Ja nyt Yhdysvaltojen pitää osoittaa, ainakin Bidenin pitää osoittaa, että se on kova Kiinaa vastaan, koska on puheita siitä, että sitä kutsutaan Pekingin Bideniksi joissain piireissä, että kun se on niin myötämielinen Kiinalle ja sen poika oli vähän sekaantunut, no vähän kyseenalaisiin tapahtumiin, Kiinaan ja Ukrainaan ja muuhun liittyviin. Joten hän täytyy esittää kovaa. Ja Kiinan ihmisoikeusrikkomukset nostettiin esiin, ihan aiheesta suoraan sanottuna, mutta Kiina vastasikin siihen, että niin, ette te meitä voi syyttää, että tehän murhaatte tummaihoisia, olette rasistisia rikoksia ynnä muita vastaavaa, miten teidän systeemi käyttää väärin, niin kuin, että Yhdysvallat on myös syyllistynyt rasismiin ja vähemmistöjen tappamiseen. Että. Ja tässä aiheutti sitten pieni ongelma. Jotkut kommentoivat sanoivat, että USA menetti moraalisen yliotteen, niin kuin, täysin totalitaariselle valtiolle, joka surmaa vähemmistöjä oikeasti. Mutta niin kuin sanotaan, että USA:nkin systeemi surmaa vähemmistöjä. Tähän on aika mielenkiintoista sinänsä. Sisäpolitiikassa toimiva ase käännettiinkin ulkopolitiikassa heitä vastaan. Ja tämä onkin mielenkiintoista nyt nähdä, mitä tästä seuraa. No, en mä nyt tiedä, että muuttuuko mitään, mutta ainakin tuli varmaan mielenkiintoinen näille neuvottelijoille mielenkiintoinen näkökanta. Ja eikö ne oikeasti ollut varautunut tällaiseen vastaiskuun? Kotimaan politiikassa ne oli käyttänyt tätä iskuvasaranaan niin kuin, no, republikaanista puoluetta vastaan ja Trumpia ynnä muita vastaavaa. Ja nyt ne saikin sen oman aseen, millä ne oli voittanut vaalit, niin heitä itseään vastaan ulkopolitiikassa. Ja ne ei oikein tainnut keksiä vastaiskua tälle. Tietenkin ne koitti vastata sinne Kiinan tekemiin kauheuksiin, mutta Kiina vastaa samalla mitalla niin kuin, että niin, liioitelee sopivasti. Ja luuletko, että Kiinassa lehdistö niin kuin, sielläkin revittelee aika rajusti, no toisaalta tekee se USAssakin. Ja onhan Suomessakin siitä, että rasismista vihaa on hyvin paljon Yhdysvalloissa ja niin päin pois. Mutta muistetaan, Suomen valtamedia ottaa uutisensa Yhdysvaltain valtamedialta, joka on demokraattien puolella. Ja tietenkin se vaikenee myös näistä asioista. Niin kuin mäkin koitin katsoa, lehdissä ei Suomessa puolet puhuttiin vain, että vaikeat ja vähän karut neuvottelut Yhdysvaltain ja Kiinan välissä. Mutta tästä ei niin paljon puhuttu. Aina katso valtamediassa se, katso mitä ne jättää mainitsematta. Koska jos tiedät vähänkin enemmän asioista, niin huomaat, että jotain jätetään mainitsematta. Jotain, joka saattaisi olla oleellistakin. Ja luuletko, että se pätee vain uutisiin, josta sinä tiedät jotain? Onko kaikki uutiset tällaisia? Tämä ei ainakaan lisää niin kuin luottamusta valtamediaa kohtaan. Ja Yhdysvalloissa ihmiset sai havaita nyt niin. Me voitettiin vaalit puhumalla tästä systemaattista sorrosta rasismista ja siitä, miten vähemmistöjä surmata. Voitettiin sisäpolitiikassa. Jee, voitettiin vaalit. Oho, nyt saadaan ulkopolitiikassa sama ongelma vastaan. Mitäköhän ne tekee tässä vaiheessa? Pitääkö meidän pienentää sitä sisäpolitiikan levittämää juttua, että niin, ollaanko me niin rasistinen valtio kuin kuvitellaan? Vai mitäs nyt pitäisi tehdä? Yhdysvallat, siellä hallinto menetti moraalisen yliotteen Kiinan kommunistiselle puolueelle. Ainakin tässä väittelyssä. Tosin nyt sitä on vaiettu lehdistössä. Mutta miten pahasti voi oikein hävitä? Tässä kaikki. Jatko.